Täällä mä oon kotosalla. Ostin tämmöisen uuden kameran itselleni ja mulla on ollut jo hetken aikaa toiveissa, että koittaisin tehdä YouTube-videoa. Ja jotenkin se kynnys aloittaa on ollut tosi vaikea, vaikka mä oon tuonne Instan puolelle paljon höpötellyt arkea ja kuvannut, mutta nyt mä vaan päätin, että okei, mä otan vaan tämän kameran käteen silloin, kun tuntuu, että rupeaisin tekemään vaikka Insta-videoja. Kuvaankin tänne. Katsotaan, mitä mä saan tästä aikaiseksi. En välttämättä mitään, mutta kokeillaan. Ja siis ihan tämmöistä perusarkea on kuvannut tonne Instaan, sinne storeihin siis, ja sitä mä yritän nyt tännekin kuvailla. Joo, värjäsin tuossa äsken kulmat. Ensi viikkoa ajatellen mulla on kiva reissu tiedossa, jossa haluan, että mulla on kulmat kunnossa. Ja nyt mun pitäisi lähteä käymään tuossa Glasulla. Mulla on siis tarkoitus ostaa tämmönen kaurahiutaleille tämmönen rasia, missä voisin säilyttää niitä, ettei tarvitsisi tuolla pussissa pitää. Glasulla olisi nyt -30% nämä ruokasäilytystarvikkeet. Niin mä ajattelin, että jos mä kävisin siellä, pitäisi kyllä vaan vaatteet vielä vaihtaa ja tukkaa vähän kammata tälle päivälle. Äsken just vähän meikkasin. Niin vielä sen verran, että siis mä oon itse seurannut YouTubesta nyt uenpäivät ehkä tämmöisiä arkivloggaajia ja on tykännyt niiden vlogeista ja on ollut niinku mielessä, että olisi tosi kiva koittaa itsekin, mutta kun ei mulla ollut välineistöä siihen ja sitten muutenkin musta tuntuu, että on ollut kauhean korkea kynnys niinku aloittaa, mutta päätin tuossa jossakin kohtaa, että tänä vuonna aloitan tämän ja nyt on siis tammikuun viimeisiä päiviä tässä mennään, niin tänä vuonna 2023 minä koitan tehdä edes yhden YouTube-videon, lupaan sen. Ja siis en niin kuin mitenkään käsikirjoita tai suunnittele näitä, vaan kuvaan mitä kuvaa ja katsotaan tuleeko sitä yhtään mitään. Ja olen ajatellut, että jos ei näitä kukaan muu katso, niin ainakin lapset ehkä katsoo sieltä, että mitä äitille kuuluu. Joo, ja siis en tiedä, millä tuun mäkin niin editoimaan. Varmaan ainakin aluksi kännykällä. Mulla ei ole siis omaa tietokonetta ja työläppäri on käytössä kyllä, mutta siihen en niin tämmöisiä vapaa-ajan juttuja sekaan. Niin voi olla, että kännykällä ihan yritän yhdistellä näitä klippejä sitten. Että pahoittelut, jos ei ole mitään huippulaadukasta kamaa. No niin, mä lähden tonne kauppaan ja mä ajattelin, että mä otan tän kameran mukaan ihan siksi, että mun täytyy vähän opetella tän käyttöön ja voisin kokeilla kuvata tuolla ulkonakin tuota matkaa. Ja nyt kun lähdin, niin mä tajusin tietysti, että tää kameran kotelo jäi mulla kotiin, mutta kai tää nyt tämmöisenäkin pysyy tuolla taskussa. En mä nyt kauaa käy tuossa, kun pikkasen asialla vaan. Ja siis mä tosiaan haluaisin oppia käyttämään tätä kameraa sen takia, että mä oon menossa tosiaan ensi viikolla Tampereelle yhtenä iltana. Mä sain kutsun tämmöisen Hannele Laurista tehdyn dokumentin ensi-iltaan. Ja mä haluaisin tietysti kuvata siellä taas sitä reissua tällä kameralla. En ehkä niinkään välttämättä hirveästi siellä itse tapahtumassa, mutta ylipäätään sitä reissua tällä kameralla, koska tällä saa paljon paremmin kuvattua kuin mitä kännykällä tai parempi laatusta, niin sen takia, mutta pitää nyt katsoa, kuinka tämä onnistuu.
ei välttämättä kauhean hyvin. No niin, tää oli tämmönen nopea täsmäisku. Piti hakea 1 purkki, mutta hainkin 2. Oli tarjouksessa. Mun piti ostaa vaan kaurahiutaa leillepurkki, mutta ostin sitten myös tommosen spageteille sopivan purkin, koska se on niin ärsyttävää, kun ne leviää aina sen kaappiin siitä pussista. Toivottavasti nämä on sopivat. Mä en oikein tiennyt, että minkä kokoista sille kauraryyneillekin ostaa, mutta toivottavasti tuonne mahtuu sitten semmonen täyspussi. Katsotaan miten käy. En tosiaan jäänyt kierteleen tuonne. Ensin oli kyllä ajateltu, että voisin vaikka käydä jossakin muuallakin ihan vaan kiertelemään tuolla Ideaparkissa, mutta mun tulee niin kuuma. Pani vissiin vähän liikaa vaate, pistin pipon päähän ja sitten ihan hikipäässä tuolla kauppakeskuksessa, niin ei mitään, tein vaan täsmäisku ja lähdin kotiin. Kiva kun jäi kasvoihin tämmöset kivat rannut tosta piposta, mutta tällä mennään. No niin, mä kävin vaihtaa kotivaatteet päälle ja voin sanoa jo tässä kohtaa, että tämän kameran käyttö ei ole ollenkaan niin luontevaa kuin mitä siis kännykän. Kun siis kännykkähän on kasvanut niin kuin käteen kiinni, mutta tää on jotenkin hankala. Tässä on niin olemattoman pieni tuo näyttökin, ettei yhtään näe, tai siis yhtään näkee mitä kuvaa, mutta tää on niin kuin outoa. Mutta mä nyt yritän sitkeästi opetella. Ja tässä on siis nämä purkit, mitä mä nyt ostin. Siis tää olisi tarkoitus laittaa tähän olisi tarkoitus laittaa niitä paketteja ja toivottavasti tähän nyt sitten mahtuu tuo kaurahiutelepussi. Se on 2-kiloinen. Toki mä oon nyt siitä syönyt, se ei ole täys, mutta niin katsotaan. Mä ensin pesen nää ja sitten täytän. Se on aina niin, että kun kaupassa käy, niin yhden asian muistaa ja toiseen unohtaa. Jo aikoja sitten mä oon miettinyt, että kun mä käyn lasulla, niin mun täytyy katsoa sieltä semmoista, tiedättekö, semmoista rapaa tai semmoista, mikä se on, raaputuslasta tai semmonen. On semmonen rapa. Niin enpä muista. Nyt tuli mieleen, että ai niin joo, sekin on ollut mielessä, mutta muistin edes nämä, mitä nyt lähiostaa. Siis mullahan on koti tällä hetkellä myynnissä. Ja mä olin ajatellut, että mä en osta tänne enää yhtään mitään. Että sitten seuraavaan kotiin tarpeen mukaan. Ennemminkin yritän kaikkea mahdollista karsia. Mutta kuinka sitten kävikään? Selitän itselleen, että nämä on tarpeellisia. Näitä kyllä tarvii jatkossakin ja bla bla bla. Mä taidan kuulkaa tehdä nyt niin, että mä niin lopetan tämän videon nyt niin tähän. Ja koitan osaisinko mä tätä niin saada kasaan. Tää on nyt tämmönen niin kuin opettelu- ja testailuvideo, mutta toivottavasti silti tykkäsitte ja toivottavasti jatkossakin haluatte seurata mun juttuja ja ehkä näistä tulee parempia näistä videoista, kun opin käyttää tätä laitetta. Toivotaan näin. Mutta kiitos, että katsoit tän. Tilaa ihmeessä mun kanava tämän ensimmäisen videon perusteella. Siis vahva suositus, kuten huomaatte, kannattaa ehdottomasti laatutavaraa.